Morjesta. Tässä nyt taas saman asian äärellä kuin viimeksi. Tässä oli torstaina sensuroimattomassa päivärinnassa vieraana THL:n terveysturvallisuusjohtaja Mika Salminen. En nyt tätä laita, tai oikeastaan sen reilu 22 minsaa, mutta kattokaa itse. Eli uusi normaali koittaa kesään mennessä, sanoo THL Mika Salminen. Tätä se tarkoittaa. Kaikki merkit viittavat siihen, että uusi normaali on kulman takana. Eli The Great Reset. Suuri nollaus. Se tarkoittaa ensi kesänä suurten ja perinteisten kesäfestivaalien paluuta. Kuka uskoo? Koronasta ollaan siirtymässä uuteen normaaliin kesään mennessä. Tämä oli Mika Salmisen viesti Iltalehden sensuroimaton päivärintaohjelma vieraana. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen THL:n terveysturvallisuusjohtajana arvioi myös, että jo nyt kriteerit saattaisivat täyttyä. Antaa ihmisille turhaa toivoa. Sen suhteen, että se poistettaisiin yleisvaarallisten tartuntatautien listalta, yhtä lailla Salminen muistutti, että ettei hän päätä asiasta, vaan tartuntatautien neuvottelukunta. No niin. Saattaisi. Salminen arvio on olemassa, että korona olisi kesään mennessä kuin tavallista kausi-influenssa. Niinhän se on ollut koko ajan. Nyt sanotaan vasta 2 vuoden päästä, sanotaan, että nyt, että se on kausi-influenssaa. Yli 2 vuotta media rummuttanut tätä paskaa, kuinka kaikki kuolee, kun se tulee. Plus kaikki pelotevariantit. Ihmiset menee paniikissa pelkää ja menee ottaa sen kokeellisen injektion. Tietämättä siitä mitään, koska ei sitä ole. Testattu, sitä ei ole tutkittu niin pitkään. Tällöin oltaisiin koronan suhteen tilanteessa, jossa terveydenhuolto pärjää. Vaikka vakavia sairastumisia tulisi edelleen, niin myös influenssan kohdalla. Pandemia ei ole järkevää pitkittää enempää kuin pakko. Sanon tarkasti vastaus koronan jälkeisen ajan aikataulusta kuului seuraavasti. Meillä on ihan hyvät edellytykset, että se on kesään mennessä lähellä sitä tilannetta. Riippuu aika paljon siitä, mikä tämä tilanne kevään aikana on, miten moni suomalainen sairastaa ja miten moni ottaa sen rokotteen. Salminen sanoi ohjelmassa rikostoimittaja sen päivärinnan kysymyksen aikataulusta. Syksylläkin on todennäköisesti tulossa tartunta-aalto, mutta todennäköisesti se on pienempi kuin tällä hetkellä. Hitto. Että se tietää. Se sanoo tälleen, kun se tietää. Mutta noi, että sanotaan, että jo nyt kriteerit saattavasti täyttyä. Annetaan turhaa toivoa. Se tietää ensi syksy, että se on vielä pahempi. Se vaan antaa ymmärtää ihmisille, että nyt palata ei ole enää mitään rajoituksia sun muita. Syksyllä jää varmaan jonkin verran sitä osaa väestöstä, joka ei ole vielä kohdannut virusta, ja he voivat talven aikana saada tartunnan. Joka kierroksella vähän pidempi osa sairastuu vakavasti. Se pandemian kesto on määrittelykysymys. Sitten kun me totumme tähän, tämä tilanne on takaisin normaalissa. Eli sitten kun kaikki ihmiset on ottanut sen kokeellisen injektion, laitettu se lammasmaski päähän ja nämä sanelee mitä tehdä. Sitten ollaan takaisin normaalissa. Ja sitten tässä on tulossa olevina huippuartisteja. Nyt annetaan se hyvä kuva siitä, että palataan normaaliin. Jes, päässään ulos ryyppäämään ja jes, rällästään ja kiertueelle noin. Tämä on ihan turhaa toivoa. Tuossa joo,
äkkiä artisteja ja... Kannattaako sitten luottaa siihen, että karanteeni alkaa helpottaa vai iskeekö jostain vielä takapakki? Ainakin THL Mika Salminen sanoi sen sanomaton päivärintaohjelman haastattelussa, että kun on ottanut kolmannen koronarokotteen, kannattaa lopettaa pelkääminen. Huhhuh. Vastaukset tukevat myös tilastot. Britannissa tehdyssä tutkimuksessa kolmen koronarokotteen jälkeen suojateho omikron-variantin asettamaa sairaalahoidosta tautia vastaan on yli 65-vuotiaille 9%. Todellisuudessa 9%. Mä annetaan ymmärtää ihmisille, että näin se on, kun Britannissa on tehty tutkimus. Mut pitäisi muistaa, että nämä on propagandan keinoja ihmiset saada vakuuttuneiksi. Kun jossakin muussa maassa on tutkittu tämä. Joo, ne tietää muutaman kuukauden jälkeen, että se toimii. Suojateho on erinomainen, sillä juuri ikääntyneillä vakavan taudin riski on suuri. Näin sanottiin ensimmäisestä, näin sanottiin toisesta, ja nyt sanotaan kolmannesta. Sama paska jauhaa. Ihan sama paska tää jauhaa. Ja ihmiset uskoo tähän. Samoin tutkimuksen mukaan kolmannen rokotannoksen jälkeen suoja oli noussut lievää omikronin aiheuttamaa tautia vasta 76%. Omikroni on, se on ihan valetta. Se on vaan, että tämä on vaan pelotevariantti. Elikkä, että ihmiset vaan menisi piikille. Kannattaa ottaa ne rokotteet, se on se ensimmäinen. Selkään ei kannata enää pelätä. Ei vittu. Vittu toi on, huhhuh. En ainakaan pelkää itse ollenkaan, eikä äitin, joka on yli 80 vuotta. No tämä kantaa nyt sitä painoarvoa nyt näillä lukijoilla, että ei. Ei Salminenhan nyt ei. Ja hänen äitinsä ja. Hän on myös todennut, että nyt ei kannata enää hössyttää, Salminen sanoi Iltalehden haastattelussa. Jotain kuitenkin todennäköisesti jää jäljelle koronataistelussa. Tämä näkyy ensi kesän lisäksi myös tulevissa tapahtumissa. Jos ajatellaan henkilökohtaisesti hygieniaa ja usko vahvasti, että kyse ei ole millään tavalla tilapäisestä ilmiöstä, tilapäisestä ratkaisuista. Henkilökohtaisen hygienian vaatimukset ovat nyt ja tulevaisuudessa selvästi korkeammat kuin ne ovat olleet aikaisemmin. Siihenhän meidän tapahtumajärjestelmä täytyy vastata. Se on mielestäni ihan luonnollinen, enkä koe sitä mitenkään vaikeaksi. Professor Umpu. Joo. Että semmonen. Nyt ei tarvi enää pelätä kolmannen jälkeen. Miettikää, ei tarvi pelätä. Tää nyt vaan kertoo, että kokeile injektio, se on, siinä on vaan pelkkää hyvää. Ei saa kyseenalaistaa. Siinä on sellainen huijarin tollainen virne. Siinä on huijarin virne. Tämähän on alkanut vähän niinku puheitakin silleen niinku... Muutama kuukausi sitten oli juttu, että... Semmonen video tältä, että tota... Että se sanoi, että... Jos me tehtiin jotain väärin, niin mitä sitten ja muuta. Moni on varmaan nähnyt sen. Käy vähän peruuttelemaan sanomisia. Ja sitten... Voi tätä iloinen onnenpäivä. No ei kuitenkaan, ainakaan mulle. Nämä kaikki koronarajoitukset poistuvat tänään. Noni, tilojen tapahtumien rajoitukset lieventyvät monilla alueilla. Esimerkiksi teatterit ja kuntoiset voivat avata ovensa. Oliko tämä nyt se Uudenmaan alue? Ruokaravintola aukeolla pitäneen kahteen yhteen. Moni matkustelu liittyvä majoitus. Rajoitus muuttuu. Mä en tehnyt päätösten... Linjasten mukaisesti koronarajoituksiin ja
suosituksiin tulee helpotuksia. Tila- ja rauhoittavarajoitukset, joo. Joo, Uudenmaalla. Kyllä, joo. Kyllä, joo. Ja sitten oli Pohjois-Pohjanmaalla. Vaasan sairaanhoitopiirin alueella liikuntaharrastukset ovat välittömästi. Huolikin-Suomessa on viime päivänä astunut voimaan samantyyppisiä rajoitusten purkuja. Kaikki aluehallintovirastojen tiedot löytyvät täältä. No joo. Kyllä sitten matala riski. Joo, joo. Ravintola aukiolla pitenee, joo. Sisärajavalvonta päättyy. Suomen ja kaikkien Schengen-maiden välisen liikenteeseen joulukuun lopulla palautettu sisärajavalvonta päättyy. Ukrainan liikenteen rajoituksen sijaan. Joo. Joo, koronarokotus todistuksen hyväksyntä aika jatkossa 9 kuukautta matkossa tai käytössä. Okei. Okay. Joo. No sitten. Eli tämähän on nyt se, että kaiken niille, jotka ei ottanut. Tässä on nyt se vakava asia. Jokaisen rokottamalla puhelu kirjoittaa tekstimässä THL tukee STM:n ideaa. Kun rajoituksia purjetaan, hallitus haluaa nostaa rokotuskattavuutta kuolemantapauksien vähentämiseksi. Tuo on niin kuin toistepäin toi. Tarkoittaa ihan muuta. STM haluaa jokaisen vailla koronarokotusta olevan täysi-ikäisen suomalaisen otettaisiin yhteyttä soittamalla kirjeitse tai tekstiviestillä. Hallitus neuvottelee keskiviikko-rajoituksen purkamisesta. Kun rajoitukset tuli yksi kerrallaan, luovutaan sosiaali- ja terveysministeriö haluaa nostaa rokotuskattavuutta. Tavoitteen saavuttamiseksi valmistelee uusia keinoja. Haluaa, että jokaisen vailla koronarokotuksessa olevaan täysi-ikäiseen suomalaiset ottaisiin yhteyttä soittamalla kirjeitse tai tekstiviestillä. Miksi täysi-ikäiseen? Kun että lapsiakin saa, että rokottaa. Nekin saa itse päättää, että ottaako ne vai ei. Tässä on niinku sit, että täysi-ikäiseen. Tää uutisointi on ihan pelleily. Harkinnassa on, että tartuntatautilakiin lisättäisiin 45a-pykälä oikeus saada tieto rokottamattomista ja ottaa yhteyttä, jonka perusteella kuntien tartuntatautiviranomaiset voisivat ottaa suoraan yhteyttä rokotesuojan laiminlyöneisiin ihmisiin. Tämä nyt tarkoittaa sitä, jos tämä menee läpi, eli lisätään. Jos tämä menee läpi, niin se tarkoittaa sitä, että alkaa pakkorokotukset niihin, eikä meitä kohtaan, jotka ei ottanut. Mä voin kyllä kertoa, että tervetuloa vaan kokeilemaan. Ihan vapaasti voi tulla. Mulla voi tulla käymään, että katsotaan sitten mitä tapahtuu. Viranomainen voisi antaa yhteydenoton tekemisen myös lukuunsa toimivan terveydenhuollon palveluntarjoajan tehtäväksi. STM on pyytänyt näkymuutokset lausuntoeholta, joka on antanut sen ministeri tammikuun. Tietenkin antaa heti. Heti vihreätä valoa. Pääjohtaja Markku Tervahaudan kirjoittanut lausuntoehdolla suhtautuu esitykseen myönteisesti. No tietenkin. Tietenkin, kun sitten tuo niille rahaa. Jokainen shotti on rahaa. Rokottaminen henkilökohtaisella tavoitteella olisi todennäköisesti myönteinen vaikutus rokotuskattavuuteen. Henkilökohtaisella tavoitteella. Myönteinen. Eikä henkilökohtainen tavoittelu on propaganda. Eli propagandalla olisi todennäköisesti myönteinen vaikutus rokotuskattavuuteen. Vaikka lausunnossa ei sitä suoraan sanota, niin ei. Vaikka lausunnossa ja propagandaa suoraan sanota, sananvalinnasta käy ilmi, että suurin osa rokottamista ihmistä on maahanmuuttajataustaisia.
Joo. Olisiko kiihottaminen kansanryhmää vastaan? Tässä olisi. Heitä syyllistetään. Sen pitää tapahtua sillä kielellä, jota henkilö parhaiten ymmärtää lausunnossa painotetaan, että sillä kielellä ei propagandalla. Sillä propagandalla. Sitten. Tavoitteena vähentää koronakuolemia. Teillä on arvio, että suora henkilökohtainen yhteydenotto saisi monet täysin rokottamat käymään koronarokotuksessa. Se vähentäisi vakavien tautien tartuntatapausten määrää, sairaalan tarvetta ja kuolemantapauksia. Ei vittu. Eli tähän oikeasti menee näin, että monet rokotut käymään koronarokotuksessa. Se lisäisi vakavien tautitapausten määrää, sairaalan tarvetta ja kuolemantapauksia. Tämä pitää muistaa, että nämä on aina niin kuin aina tarkoittaa vastaan. Omikron muunnoksen yllätessä ensisijaisena pyrkimyksenä ei ole enää tautitapausten määrän vähentäminen, vaan vakavien sairastumisen ennaltaehkäisy. Omikron aikana nykyisten rokotteiden mahdollisuudet vaikuttaa viruksen tartuttavuuteen ja joo. Ja sitten puhelut tehokkaampia. Suoraan rokottamattomille soittaminen vaatii enemmän henkilöstöresursseja kuin näille kirjeen tai tekstiviestin lähettäminen. Tietysti. Jos sä laitat tekstiviestin, sulla vaan siihen pari lausetta, kirjeen pari lausetta, mut kun sä puhut ihmisille joko face to face tai puhelimessa sitä propagandaa, niin yleensä ihminen kyllä suostuu siihen, jos se kuulostaa hyvältä. Kun kerrotaan, että kokeellisessa injektioissa on vain pelkkiä hyötyjä. Silti juuri puhelinsoitto voisi olla tehokkain tapa saada ihmisiä lähtemään. Niin just tämä propaganda. Puhelimista tavoittelu on kuitenkin todennäköisesti tehokkaampaa rokotuskattavuuden nostamisen kannalta, sillä se antaa mahdollisuuden esimerkiksi rokotusajan varaamiseen ja rokotusneuvontaan. Eli positiiviseen rokotusneuvontaan, ei negatiiviseen. Kun eihän sitä ei ole mitään haittavaikutuksia, THL perustelee. Yhteydenoton tekevällä ihmisellä tulisi olla aikaa vastaan rokotteen turvallisuutta koskeviin kysymyksiin. Onko niillä lapsilla, joita on rokotettu tällä kokeellisilla injektioilla, onko niillä ollut aikaa vastata rokotteen turvallisuutta koskeviin kysymyksiin? Ei ole. Ei ne ymmärrä. Ei ne voi ymmärtää. Se on arvo, että suorat yhdessä rokotteen lisäksi kansalaisten yhteenvertaisuus. Merkittävä osa rokottamattomista on ihmisiä, joilla itse ole osaamista ja jaksamista varata rokotusaikaa oma-aloitteisesti. Henkilökohtainen tavoittelu puhelimessa parantaa erityisen sellaisten kansalaisten yhdenvertaisuutta, joilla on iän, kieli tai lukutaidon, toimintakyvyn tai muun syyn vuoksi haavoittuva sosiaalinen asema muuhun väestöön verrattuna tehokkaita. Niin. Nämä on niitä, nämä ei halua. Nämä on niitä, nämä ei halua ottaa. Ollaan kaikki tässä ryhmässä, jotka ei halua ottaa. Tai jotka on ottanut yhden, mutta ne ei halua enää ottaa. Niin. Kyllä siis, tähän tämä menee. Ekan sinne tartuntatautilakiin lisättäisiin uusi 40a-pykälä. Oikeus saada tietoa rokottamattomista ja ottaa heihin yhteyttä. Kun ne tietää, missä siellä asut, niin sitten tulee pakko ja ne tulee käymään. Näin siinä vaan tulee käymään hei. Ja toi Mika Salmisen jonkun verran tulee varmaan hölle vapautuksia kesään. Mut sitten kun alkaa syksy, niin voi voi, kun taas on noussut.
pelotellaan, media pelottelee joka päivällä 10 000 tartunnalla. Oikeasti siihen ei usko enää kuin harva. Siihen uskoo semmoset ihmiset, jotka ei ikinä ei koskaan tuu tästä sumusta. Ei tuu niinku, ne ei tuu ikinä tässä. No sinisilmäsiä loppuun asti, niin kauan kuin tätä kestää. Näin se vaan on. Että tämmönen tällä kertaa. Nyt tuli vaikuttaa, tuli silmään pisti toi uutinen, tehdäänpä video, niin tollanen noin. Mutta joo, laitetaan taas uutta videoa jossain vaiheessa, niin ei mulla muuta, ja tilatkaa kanava, jos et ole tilannut, ja tulee varmaan lisää aiheesta vieläkin. Se on moro.